No niin. Monelle trampoliiniomistajalle syksynä urakka, täytyy purkaa trampoliini. Suojaverkko kyllä lähtee helposti pois, mutta kaikkein hankalin ja tympein vaihe, niin kuin trampoliinia kasattaessakin, on itse trampoliinin jousien irrottaminen. Jouset ovat aika tiukalla. Sitä varten on olemassa tietysti työkaluja. Joskus trampoliinin mukana tulee semmoinen mitätön työkalu, joka voi kyllä olla sormille ja silmille ja muuhunkin vartalo-osaan niin vähän vaarallinen. Sen takia kannattaa itse tehdä semmoinen jämerä työkalu, jolla jouset saa vaivattomasti pois. Ja sitä varten olen tässä rakentanut puusta ja tuommoisesta metallikoukusta työkalun. Tämä puukapula on noin 4×3 senttiä tukevaa puuta, ehkä koivua. Ja sitten rautakaupasta saa ostettua tuommoisen vaijerin kiinnityslenkin, jossa on kierre. Tämmöinen kiinnityslenkki sitten ruuataan tuohon puuhun keskelle noin 10 senttiä puupalikan alapäästä ja vähän noin vinotta. Ja silmukka tuosta ankkurilenkistä laittaa sivulle. Ja nyt on, meillä on hyvä työkalu, jolla voi tarttua noihin trampoliinin jousiin, eli sivulta päin uitetaan tuo ankkurilenkki tuonne jouseen trampoliinin kehälle ja sitten käännetään ulospäin puukapulasta ja jouset irtoavat varsin helposti. Näin edetään jousi kerrallaan. Noin. Eli sivulta jousen pään. Pään käännetään kapulasta ulospäin ja jousi irti. Näin edetään niin sillä tavalla, että muutamiin kohtiin jätetään vielä lopuksi jousi kannattelemaan tuota trampoliinin pintaa. Helppo nakki ja turvallinen. Työkalu kannattaa säilyttää myös sitten trampoliinin kasaamista varten, mutta tuossa lenkissä oleva terävä piikki, joka tulee mahdollisesti tuolta laudasta läpi, niin rautasahalla sahataan tuo pois, niin työkalu on myös turvallinen. Kiitos. Terveisiä Kemistä. Näin, koukkuja on jäljellä 4-5 kappaletta ja tuossa vielä tuo katkaistu koukku, joka on nyt tuolla puun sisällä ja on turvallinen käyttää. Työkalu kannattaa säästää siis myös kevättä varten, jolloin trampoliini taas kasvaa. Nyt voi kerätä nuo loput ensin roikkuvat jouset ja sitten viimeiseksi 4-5 jäljellä olevaa koukkua. Tällä koira huomasi oravan.